Kyllä sen sitten keksii jonain Ei se ole. Jonakin päivänä. Niin. Se kestää hetken, että saa hahmotettua sieltä niitä sanoja. Mikä näköviisi sitten? Mulla on kestänyt ihan hirveästi ja näin paljon sieltä ikään kuin olisi mahdollisuutta sit niitä jotenkin löytää. Ja nyt jos haluaa, kun tää on aika suurella, niin nyt jos haluaa, niin voi liikuttaa tätä tällainen. Niin liikaa, niin. Aina pitäisi silleen... Joo, että ne menisi jotenkin näin. Ottaisiko se sanan hää? Saatko teistä ottaa kuvan? Saapi teistä kuvata. Mitäs tää Tää on näin. Me ollaan hyvin tärkeän näköisiä. Ai se nyt, joo.